Minulla on perjantai ja puhutaan valesokkelista. Mietitään, minkälaisia riskejä valesokkeliin voi liittyä. Aloitetaan siitä, mikä valesokkeli on. Se on maanvarainen perustus rakennukselle. Valessokkelirakennetta on käytetty hyvin paljon matalissa omakotitaloissa ja rivitaloissa. Tätä rakennustyyliä edustava pientalo on tyypillisesti lauta- tai tiilivirhoiltu. Siinä on tasakatto tai loiva harjakatto. Valesokkelilla haluttiin luoda mielikuva, että talon runko seisoo korkean betonisen perustuksen päällä, vaikka todellisuudessa näin ei ollut. Siitä tulee etuliite vale. Laitan kuvan valesokkelista videossa. Mistä tunnistaa valesokkelin? Talon rakennussuunnitelmista. Ulko-oven kynnys on lähellä maanpintaa tai alempana kuin betonisen perustuksen yläreuna. Talon lattia on maan tasalla tai sen alapuolella. Maanpinnan alapuolella meneviä puurakenteita voi olla jopa 40 senttimetrin syvyydessä. Talossa ei ole ulkoporteita, vaan sisään voi kävellä suoraan maan tasalta. Talo on rakennettu aikavälillä 60–95. Valesokkelin ongelmat. Valesokkelin suurin ongelma on kosteus. Toimiva sokkelirakenne on rakennettu niin, että eri suunnista tuleva kosteus ei pääse rakenteisiin. Valesokkelissa kosteus kuitenkin yleensä saavuttaa rakenteet ja aiheuttaa kosteusvaurioita, homo- ja mikrobivaurioita ja mahdollisia terveysongelmia. Kaikki valesokkelirakenteissa talot eivät ole kuitenkaan ongelmallisia. Katso, miten kosteuden hallinta on järjestetty talossa, eli pihojen kaadot, salaojat, ohjataanko sadevedet oikein pois, minkälainen maaperä on, onko epämiellyttäviä hajuja, näkyykö talon ulkoseinän alaosassa tai sokkelissa kosteusjälkiä. Kaikki ne otetaan huomioon. Jos epäilet, että kosteus on aiheuttanut vaurioita, pyydä paikalle asiantuntija. Hän ottaa runkopuusta materiaalinäytteet, jotka tutkitaan rakennuslaboratoriossa. Tuloksen perusteella pääsette suunnitelmaan oikeita korjausratkaisuja. Teidän kanssa oli Olga Pulkkinen ja toivon teille kaikkea hyvää. Moi moi!